up your bitch in the click you claim. West side when we ride, come equipped with game. You claim to be a player, but I fucked your wife. We bust on bad boys, niggas fuck for life. My soul's getting tired, always running from the law. My brothers are getting by, we don't struggle anymore. If you love me how you love me, then love me a little more. If you love me how you love me, then love me a little more. My soul's getting tired, always running from the law. My brothers are getting by, we don't struggle anymore. If you love me how you love me, then love me a little more. If you love me how you love me, then love me a little more. Nyt ei enää jaksa. Ai vitu pois mun täältä koskaan. Ilman vittu liikkuvia. Ja mä lupaan pysyä aitona ja aina lokkaa koskaan. Ilman vittu liikkuvia. Tuli toi uusi Talke 6 putki asennettua. Tuossa on toi vanha ja tältä tää nyt sitten niinku näyttää. Se on vähän täällä niinku kiksin puolella, mutta kyllä se varmaan toimii. Tässä on kilpeä sieltä keskeltä ja ei ollut edes punaisia valoja. Jumalauta! Anna nyt vähän taas. Voidaanko ne toi jo? Vittu siitä. Onks toi normaali ääni tolle? No vittu kun sinne meni niin paljon bensaa. Oi. Työntäminen voi olla kans ihan hyvä mahdollisuus. Yli. Onko sulla ryyppyä? Pistä. Kannattaa laittaa. Suosittelen. Nyt tälleen näin. Ai, Aattu. Ai, sä otit neidinkin toimimaan. Ai. Anna kaasu. Tere tulemast Rahamaale! Siin saad sa mängida mitut lahedat mängu, teenida hõbedast ja kullast münte ning otsustada, mida nendega ette võtta. Samuti saad luua just sellise tegelase, nagu ise tahad. Tule ja mängi koos meiega. www.rahamaa.ee Well, there's a will, there's a way, kinda beautiful. And every night has a state so magical. And if there's love in this life, there's no obstacle that can't be defeated. For every tyrant to tear for the vulnerable. In every loss, so the bones of a miracle. For every dreamer, a dream we're unstoppable. With something to believe in. Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping. Wednesday my empty arms were open. Thursday waiting for love. Thank the stars it's Friday. I'm burning like a fire gone wild on Saturday. Guess I won't be coming to church on Sunday. I'll be waiting for love. Kaverit päälle vittu paikka. Mikäs vittu toi on? Painopeitto. Ei jumalauta. Dani. Näitä paha puhuu.
Pitääkö se mukaan olla tolleen? Eihän toi mene tohon väliin nyt. Truuste. Vittu. Vaikka Doni valvo. Näin. Iso. Miten vitus? Jumalauta on se ihme jätkä. Mä ajan himaan nyt. Darren kanssa pölytti just tämmönen kompressori. Pikku se painaa, mutta niin painaa omistajakin. On siinä muut lentää ajaessa vittu tangoin, niin Vito lentää vittu penkkääjäpiessä. Avottaa se vaan toiselta suunnasta. Koskaan nyt siinä. Kato lukkomäisellä. Nyt on vielä toivoa. Niin sieltäkin saa. Nyt voi tehdä se mikä aina. Ei. Mennään. Nyt mä ehkä voin tiheellä vetää. Ihan jes. Se oli vähän kovempi tahtus kun mä luin. Ei vissun liikaa, missä kesken työmaa. Ei. Ei tuo sullakin oma liivi vai? Miksi sä huudat? Vittu se kännissä saatana. Me vittu. Lämpö kamu. En mä tätä mihinkään julkaise. No miksi sä otat sitten video? No mä otan julkinen paikka. Eikö mä sua ärsytää se vitun suusoitto siinä? Mitä mä soitin suuta? Niin jotain vittu selität siinä. Milloin? Kun mä meninkin äsken. Kuulit sä mut? Mitä mä sanoin? Kuulinkin. Ei saa mitään tänä. Mistä vittu on aina? Mitä vittua sä halvat otat videokuvaa? Tää on julkinen paikka. Okei, mutta ei oo tää, kun mistä lähdetään pois. Joo, mä ymmärrän, anteeksi. No niin, miksi sä otat video sitten? No koska sä tulit huutamaan meille. Tiedätkö, se on laitonta huutaa alaikäisille. Sä saat sakon tästä. En usko vittu. Onko oma auto? On. No sitten saat. Katsotaan. No mä laitan tätä poliiseille. Laita nyt. Ei mä voi laittaa Onko sitä sä sun mistä. koko nimen, niin sit laitetaan. Niin, lähde vaan menee, että sano sitä vituaa. Hyvä. Polaroid. Vittu se on hyvä. Kas vittu kuva. Aina on pakko kuva. Ei vittu kuva. Ei me ikä. Mene ikä story. Kaine laulu Jussin, mä oon rikkinäinen. Näet, ei aina armoa, ja ilman sua ei oo mulla henkeä eikä elämää. Näet,
ketulta. Koko elämä räjähtää. Muttaisiko vittu hetikin? Nyt ei kyllä kiksitaan olla oikein. Ja se pitäis olla oikein. Kun se sen liikkuu, sä itetkin taikistit sen. En muuten taikista. Joko... Oi vittu. Onkohan tää kuliton tää änkkä? Ei mä tiedä kokeilla. Jumala, onhan. Tää on vähän löysä. No niin, nyt sä Mistä? Ja että vähän vuotaa! Live my day as if it was the last. Live my day as if this content is not authorized. All night on summer. Don't way I wanna. She looks like everybody till the dawn, but I won't be done. Doing it all night all summer. We'll spend it like no other. Jätkä pidättelee jotakin tuolla. Toi on niin paska idea, että ton rinnalla oikea paskakaan ei oo enää paska. Mulla on asioita, mitä en tarvii. Mä tarviin musaa, familia, rahaa. Sun pitää grindaa, sun pitää olla malttii. Se vaatii duuni, ei tehdä töitä varttiin. Kun mä meen, mä teen töitä avokuteen. Tupla V välillä älä, niin se välillä menee. Kun mä meen, mä teen töitä avokuteen. Tupla V välillä älä, niin se välillä menee. Pyörähdäs nyt vähän. Kyllä ne sitten tunnistaa, kun ne tulee sitten tuttelemaan teille, jos ne tunnistaa. Sä ikin voi tehdä syyttämästä. Näytä pyssyäs. Kaverille isoin maalille vittu. Tuli vaan kiite, kun mä tajusin, että mulla ei kone jäänyt auki, että ei pysty lataa täyttä lipasta. Onks tää ihan reilu tappelu? Onko vittu pelkät pistoolit? Älä tähtää tänne päin. Se on tommonen B9E, joo. Juu, siitä vaan. En mä tiedä, joo. Juu, pojat. Duolla ei kannata mennä. Miron mopo kokeiltiin ja kulki 135. Joka vittu ikinen tippa. Oho. Ota vähän tuota apinaakin.
Ei tähän taas enemmän kuin vittu merta. Paljon. Helvetin hyvä. Helvetin hyvä. Prima. Vei virras. Ei jättäs. Miten Miro menee vittu kaikista taimaista? Miten on mahdollista? Ei sä kiihdy nopeesti. Piirrosokka, piirrosikka, tiedämässä laadaste. Varan, vanin, vanin, tyytytyttyryyd. Now we a blaze the fire, make it fun. Then we must up the place, turn up the bass and make some sound. Boy run, and we will end your week just like a Sunday. We must up the place, turn up the bass and make them all have fun. Now we a blaze the fire, make it fun. Then we must up the place, turn up the bass and make some sound. Boy run, and we will end your week. We must up the place, turn up the bass and make them all have fun. Now we a blaze the fire, make it fun. Turn up the bass and make some sound. Hei, haista, hei, minä en ottais, haista, hei, minä näin vittu, haista. Juhlan kunniaksi eräjuhlamokka-kahvia klubitarjoushintaan. 2 pakettia 9 €. 1 erä per talous. Tarjous voimassa tämän viikon ajan Tokmannin klubin jäsenille. Tervetuloa Tokmannille. Ootko ikinä miettinyt? Vittu! Kuinka paljon stressittömämpää? Saatana pysys persepenkissä, saatana. Tokmannilla on taas ne Vittu! päivät.